aletaan olla jo nykyään siinä digitaalisen pelikulttuurin vaiheessa, että lähes kaikilla eläkeikäisilläkin on jo vuosikymmenten kokemus ja kosketus erilaisiin rikkaisiin digitaalisiin pelimuotoihin, niin on aika laaja-alaisesti osin huomaamattakin muuttanut kulttuuria ja yhteiskuntaa. Osa tutkijoista puhuu siirtymästä suorastaan tämmöiseen niin kuin peliyhteiskunnan alueelle, eli englanninkielinen termi ludic society tai ludifikaatio on semmoisia, mitä tässä yhteydessä käytetään. Ja sillä tarkoitetaan sitä, että aikaisemmin ikään kuin melko pienen nuorten pelaajien ryhmän ulottuvilla olleet tavat vuorovaikuttaa ja kyky ikään kuin käyttää pelejä sosiaalisissa tilanteissa, viestinnässä, itseilmaisussa tai vaikka erilaisten asioiden ongelmanratkaisussa, niin onkin yhtäkkiä ikään kuin lähes kaikkien ulottuvilla. Ei se edelleenkään niin kuin intohimoinen peliharrastus ei toki ole niin kuin tasaisesti jakautunut, se painottuu nuorempiin ihmisiin. Pelien ja oppimisen suhde on tietysti sillä tavalla rikas, että meillä on ihan oppimiseen suunniteltuja pelejä, eli niin oppimispelialue on laajeneva, missä otetaan joku tiedon alue, pelillistetään se, eli niin otetaan sitten fysiikkaa tai matematiikkaa ja muuta, ja siitä tehdään elämyksellisempi. Tämä on hyvin, hyvin mielenkiintoinen laaja alue itsessään. Sitten on niin se, että nämä kymmenet ja kymmenet erilaiset niin kuin ajanvietteelliset, viihteelliset ja taiteellisesti kunnianhimoiset pelityypit, mitä tällä hetkellä tehdään, kehitetään ja harrastetaan live-roolipeleistä, niin kuin pöytäpelien ja lautapelien, korttipelien kautta niin kuin liikunnallisiin peleihin ja joukkuepelaamiseen ja muuhun, niin kaikissa niissä aktivoidaan ihmisiä tietyn tyyppisten haasteiden äärelle. Ja jos ajatellaan sitä, että mitä ihmisessä tapahtuu, kun hän kohtaa leikillisen haasteen, niin hän irrottautuu ikään kuin siitä semmoisesta stressaavasta suorittamisen ja paineiden alla olemisesta tämmöiseen, puhutaan pelin taikapiiristä siitä, että tässä ikään kuin ollaan vain leikisti. Ja silloin hän yleensä saa itsestään vapautuneemmin irti erilaisia asioita, hän lähtee rohkeammin kokeilemaan ja myöskin kun ryhmä toimii tämmöisessä pelillisessä ja leikillisessä toimintamoodissa, niin silloin he saavuttavat kenties rohkeammin erilaisia asioita. Ja siellä tietysti niin kuin pelityypistä riippuen niin kehittyy hyvinkin laajasti erilaiset ihan fyysiset taidot ja valmiudet, sitten niin kuin älylliset ongelmanratkaisutaidot, viestintätaidot, tiimityöskentelytaidot on esimerkiksi niin tärkeä osa monia verkkopelejä, että siellä puolella voi saattaa kannuksia, joilla voi olla sitten merkitystä ihan työn hakemisessakin, jos on tämmöinen työpaikka ja yritys, missä tämän tyyppistä näyttöä ja osaamista esimerkiksi arvostetaan. Ja myöskin ehkä jos ajatellaan niin joissain tapauksissa luovuuden suhteen, niin ei edes valmiin pelin tarvitse olla saatavilla, vaan se pelin suunnittelu saattaa olla nimenomaan se pelillinen kokemus, se pelikulttuurin ulottuvuus, jonka kautta sitten kehitetään juuri niitä luovia taitoja ja valmiuksia, jotka on sitten tulevaisuuden kannalta hyvinkin olennaisia. Eli koneet voivat monia asioita meiltä ikään kuin ehkä syrjäyttää työelämässä, mutta nämä uutta luovat ja inhimillisiä merkityksiä rakentavat ulottuvuudet on nimenomaan sellaisia, missä ihmisillä on tulevaisuudessakin työsarka. Pelien ja yhteisöllisyyden välinen suhde on mielenkiintoinen, koska siinä on tiettyä kaksijakoisuutta. Että meidänkin tutkimusten mukaan on osa ihmisiä, jotka esimerkiksi työssään ja muuten elämässään kokee jo niin paljon sosiaalista vuorovaikutusta, että heille pelit on tämmöinen epäsosiaalinen pakopaikka, semmoinen oman ajan ja oman tilan raivaamisen mahdollisuus, että nyt isi tai äiti pelaa ja nyt ei mielellään häirittäisi, että minulla on täällä ihan yksityinen hetki. Mutta hyvin pitkälti pelit on sosiaalisia ja niihin liittyy tämmöinen sosiaalinen vuorovaikutus, että klassiset pelit on ne sitten taito- tai onninpelejä, niin yleensä ainakin kahden ihmisen välisiä. Toki löytyy tämmöisiä niin kuin pasianssityyppisiä niin kuin yksin puuhattavia pelejä myöskin, mutta kyllä tulevaisuuden kannalta niin kuin pelien yhteisöllisen ulottuvuuden kehittyminen on yksi semmoinen mielenkiintoinen piirre, jota kannattaa seurata. Että jo esimerkiksi tämä e-sports-ilmiö ja se, että millaiset
valtavat yleisöt, ihmisten pelaaminen sitten, kun sitä striimataan ja videoidaan ja välitetään muiden ihmisten ulottuvilla, niin se tuo sitten aivan uusia mahdollisuuksia. Siellä on jatkuvasti chat-ikkunat auki ja ihmiset muodostavat ystävyyssuhteita tai ainakin tuttavuuksia sitten näihin pelimaailman esiintyjiin. Tietysti peliryhmät, pelitiimit, peliklaanit tai kiltajärjestelmät on semmoisia, joita varsinkin näissä laajoissa verkkoroolipelimaailmoissa on ollut jo pari vuosikymmentä ja pidempäänkin. Pelien yhteiskunnallisen vaikuttamisen mahdollisuudet on vielä ehkä semmoinen, että sitä on vasta vähän ehditty raapasemaan. Eli on esimerkiksi näitä tämmöisiä kaupunkisuunnittelukokeiluja, joissa niin kun otetaan joku City Skylines, tämmöinen kaupunkisimulaattori, ja ryhdytään sitten rakentamaan niin kun uutta Hämeenlinnaa tai hahmotelmia siitä, että millä tavalla niin kun meidän kotikaupungin tai seudun pitäisi kehittyä tai miten se voisi kehittyä. Mutta laajemminhan puhutaan tästä gamificationista eli pelin listämisestä sitten monenlaisten ongelmien ja haasteiden, niin kuin yksilötason, ryhmätason ja globaalienkin ongelmien ratkaisun yhtenä välineenä. Eli jos ajatellaan sitä, että ihmiset itsekin tiedostaa, että kannattaisi liikkua aktiivisemmin, että pysyisi terveempänä. Siihen voidaan kehittää tämmöisiä pelillisiä itsen ja sosiaalisen kannustuksen järjestelmiä, jossa koko ajan ikään kuin sparrataan sitä tiettyä toimintamallia, mitä halutaan. Mutta laajemmassa mittakaavassa tietysti niin meillä on aika paljon semmoisia niin sanottuja visaisia ongelmia, joissa niin kuin monet asiat vaikuttaa toinen toisiinsa. Ja esimerkiksi poliittisissa äänestystilanteissa on usein hyvin vaikea sanoa, että jos niin kuin poliitikko lupaa 10 kaunista asiaa ennen vaaleja, niin mitä yhteiskunnalle tapahtuisi niin kuin globaalissa mittakaavassa, jos nämä lupaukset pantaisiin toteen. Ja herää kysymys, että pystyisikö tämmöisillä pelillisillä simulaatioilla esimerkiksi mallintamaan todellakin sitä, että millä tavalla niin kuin yhteiskunta ja maailma sitten alkaisi toimia tämmöisessä riittävän kompleksisessa mittakaavassa, mikäli tämän tyyppisiä ratkaisuja sitten oikeasti tehtäisiin käytäntöön. Ja tietysti niin kuin tällä hetkellä meillä poliittisessa päätöksenteoksessa esimerkiksi niin kuin talousjärjestelmän mallintamisessa on jo tietyn tyyppisiä tämmöisiä ammattikäytössä olevia niin kuin pelillisiä simulaatioita kansantaloudesta olemassa, mutta se, että meidän kansalaisten ulottuville tulisivat tämän tyyppiset simulaatioon, tämmöisten ongelmien ratkaisuun ja päätöksentekoon ja myöskin niistä neuvotteluun liittyvät työkalut, niin se on aivan uuden tyyppistä tämmöistä niin kuin osallistavaa pelidemokratiaa suorastaan, ja sitä ei vielä juurikaan olla kokeiltu. Tulevaisuudessa nuoret ja miksei aikuiset vanhemmatkin niin tarvitsee kasvavassa määrin kykyä oppia uutta, eli niin kuin tämmöisiä metataitoja, valmiuksia siihen, että sen lisäksi, että osataan joku asia, niin osataan myöskin niin kuin oppia uutta, omaksua uusia tietämisen ja taitamisen muotoja. Ja myöskin osataan ikään kuin lähteä hakemaan apua oikealla tavalla ja oikeista paikoista. Ja tämän tyyppinen niin kuin ongelmanratkaisuun, neuvottelun, tiimityöskentelyn niin kuin valmiuksien kenttä on tietysti semmoista, joka kun puhutaan tämmöisestä niin kuin osallistumisen kulttuurista, joka liittyy hyvin tiiviisti sitten pelikulttuuriin, niin on sitä, mitä pelienkin parissa niin aktiivisimmillaan voidaan harjoittaa ja harjaantua.